Hep hep. Tässä videossa käsitellään ääriarvokohtia funktion kuvaajan näkökulmasta. Ja mitä sana ääriarvokohta tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sellaista x-akselin kohtaa, jota vastaava kuvaajan korkeusarvo on lähiympäristön korkein tai matalin arvo. Ja tässä on meillä yksi esimerkki funktiosta. Ja jos kysytään, että mitkä olisi semmoisia x-akselin kohtia, joita vastaavat kuvaajan pisteet on oman lähiympäristönsä matalampia tai korkeampia, niin huomataan, että esimerkiksi tuolla, jos merkitään sitä x0, niin siellä on tuommoinen laaksokohta. Ja näin ollen tuo x0 on niin sanottu minimikohta, se on siis ääriarvokohta ja tarkemmin sanottuna se on minimikohta. No sitten olisiko muita ääriarvokohtia, niin tuolta löytyy tuommoinen mäen harjanne, eli x1 on maksimikohta. Ja tämä sana kohta viittaa siis x-akselilta otettuihin sijainteihin tai lukuihin. No nyt, vaikka tässä puhutaan maksimi- ja minimikohdasta, niin ei saa tästä sitä väärinkäsitystä, että nämä olisi välttämättä funktion pienin ja suurin arvo. Nimittäin kumpikaan näistä ei ole niin sanottu globaali ääriarvokohta. Eli tässä esimerkiksi on laakso, mutta se ei ole kaikista matalin korkeusarvo, jonka se funktio saa. Nimittäin tuolla se funktio menee vielä alemmas. Se on vain lähiympäristössä, jossa on pienessä lähiympäristössä matalin. Samoin tuo mäen nyppylä tuolla on lähiympäristössä korkein, mutta ei absoluuttisesti, eli globaalisti korkein. Nimittäin tuolla se funktio menee korkeammalle. Ja tämä nyt vastaa sitä tilannetta, että esimerkiksi Halti on Suomen korkein vuori, mutta se ei ole maailman korkein vuori, Eli tässä jos meillä olisi halti kysymyksessä, niin tämä x1 olisi lokaali eli paikallinen maksimikohta, mutta ei globaali eli absoluuttinen maksimikohta. Koska tuolla löytyy x-akseliarvoja, joissa kuvaajan arvo on suurempi, eli kuvaaja on korkeammalla. Jatketaan vielä, että kuvaajaa pikkasen tuonne päin, niin ainakaan ei ole epäselvää siitä, että mikä oli korkein. Ja lisättiin tuonne vielä sanat lokaali. Ja se vastaa sama kuin, että sanoisi, että paikallinen minimikohta x0 ja maksimikohta x1. Ja sitten tähän toinen esimerkki asiasta. Ja siihen on merkitty nuo ääriarvokohta kandidaatit näkyviin. Ja meidän tehtävänä on kertoa, että onko kyseessä ääriarvokohta ja minkä laatuinen ääriarvokohta, eli onko minimikohta vai maksimikohta, ja onko mahdollisesti globaali minimi tai globaali maksimi. Ja katsotaan tuota ensimmäistä, eli tuota aata tuolta. Onko aata vastaava kuvaajan piste lähiympäristössä matalin tai korkein? Vastaus kuuluu, että on, eli lähiympäristössä matalin korkeusarvo. Eli näin ole a on lokaali minimikohta. Ja tuota sanaa lokaali ei ole välttämätöntä kirjoittaa näkyviin. Jos puhutaan vain, että a on minimikohta, niin tarkoitetaan, että lokaali minimikohta. No entä sitten x, 0 x0 vastaava kuvaajan piste tuolla noin on mäe harjanteella ja näin ollen x0 on maksimikohta. Ja itse asiassa nyt jos tarkastellaan funktion kuvaajaa, niin huomata, että x0 vastaava kuvaajan piste on kaikista korkein arvo, minkä se funktion kuvaaja ylipäätään saa. Eli tuolla olisi meidän Mount Everest. Ja näin ollen x0 on niin sanottu globaali maksimikohta. Entä sitten X1? Onko X1 vastaava kuvaajan piste sellainen, että jos mennään pikkasen vasemmalle ja pikkasen oikealle, niin se on kaikista alimpana tai kaikista ylimpänä oleva arvo siinä lähiympäristössä? Ja vastaus kuuluu, että ei ole. Nimittäin jos mennään vasemmalle, niin funktioarvot kasvaa, mutta jos mennään oikealle, niin tipahetaan tonne alaspäin x akseli alapuolelle, ja näin ollen tuo x1 ei ole minkään sorttinen ääriarvokohta. Se ei ole siis maksimikohta eikä se ole minimikohta. No sitten seuraava x2 tuolla, eli jos mennään x2 vastaavasta kuvaajan pisteestä, eli tuolta, pikkasen oikealle ja pikkasen vasemmalle, niin onko kyseessä matalin tai korkein arvo. Ja jos mennään oikealle, niin lähdetään ylöspäin. Jos mennään vasemmalle, niin silloinkin hypätään tuonne ylöspäin. Eli x2 on lokaali minimikohta. No sitten vielä kaksi jäljellä. Eli x3 tuolla ollaan mäen laella, eli kyseessä on lokaali maksimikohta. Ei ole globaali sen takia, että funktio saa myös korkeampia arvoja esimerkiksi tuolla noin. Ja todetaan siis, että x3 on lokaali maksimikohta. Ja viimeisenä sitten tuo B, ja siitä voidaan sanoa, että B, eli tuolla välin päätepisteessä, jos kyseessä on suljettu väli A-sta B, se taisi jäädä mainitsematta tuossa aikaisemmin. Eli funktio on määritetty suljetulla välillä a B, -hän. ja nyt tuolla välin oikeanpuolimmassa päätepisteessä, eli B, meillä on kaikista matalin korkeusarvo, minkä tuo funktio ylipäätään saa, ja näin ollen tuo B on niin sanottu globaali minimikohta. Tällä tavalla näin. Eli funktiolle voidaan löytää ääriarvokohtia funktion määrittelyvälin, jos se on määritelty suljetulla väli, välillä, niin määrittelyvälin päätepisteistä, tai sitten niitä voidaan löytää määrittelyvälin sisällä olevista epäjatkuvuuskohdista, tai sitten funktion derivaatan nollakohdista, niin x3 ja x0 on derivaatan nolla kohtia, eli hiihtää, hiihtää hetkellisesti tasamaalla. Tai sitten jos on kuvaajassa tuommoinen kärki, niin sitten derivaatta ei ole silloin määritelty, mutta silti funktiolla on tuommoinen harjanne tai tuommoinen notkelma. Mun nimi on Janne ja tämän videon aiheena oli ääriarvokohdat kuvaajan näkökulmasta.